Yritetään vielä. Vauhtia. Hey, guard me while I search. Hurry up. I cannot find the documents. Keep them busy. I'm still looking. They threw everything on the floor. Ai saatana, kun haulikko jätkä tulee. Ai saatana. No, tulee vaan. Don't let me die! Älä kuule, kuvittelet henkeä, rupeen pelastamaan. Saatana. Hullo! Ei vittu, nyt sattuu. Tykkäsitkö? You better show yourself. Joo, tulkaa vaan siihen ovelle, ei mua haittakaas. Tulkaa vaan ovelle. No nyt se tulee ovelle varma. Joo, ihan varmasti. We will not lose him again. Find him. Fuck. Hey, guard me while I search. Hurry up. I cannot find the documents. Keep them busy. Tykkääs tollanen, tykkäättekö? Juu, ei onnistu minun tappo tällä kertaa, mulla on ensin jalea vielä. Liian monta teille. Vaihdahan C4 vaikka. Mitään tuohon yks tuolleella kivaasti. Otetaan. Nännännännännä. Kuku! Joo, uskon. Ups, nyt sattuu. Havainnosta se oli sulle tosi paljon hyötyä. Joo, mä olen kuule ottanut jo kaiken lattiat, ei hätää. Ei. Ai vitsi! Mistä se tuli oikeesti? Tää tehtävä on ihan paskaa. Ihan tälleen suoraan suomeksi sanottuna, tää on aivan perseestä. Näin laitaa. Tuohon tuollanen. Tuohon tuollanen. Jaa. I'm gonna kill you with my bare hands. Joo, varmasti. Sä siitä tut niin ihan varmasti tapat, joo.
He disappeared! We lost him! Start looking! Can't believe I lost him! Motherfucker! Hey! Hey, up! Good thing. Wait, that pithead! And still looking. They threw everything on the floor. Slice and dice, baby! Ow. Tuo kyllä kieltämät sattuu. Siinä kun kaksi juttuu kerralla. Hei don. Joo varmaan. Tuu vaan siitä he. Tule vaan. Just noin. All my things. What a mess. Protect me. I'm still looking. Boom. Ja. No älä vaan tee talopalaa vierentekstyä. No minne mä menin? Ei mä oon ihan täältä alos vielä. Enjoy your fire! Ei. Ei. Ei, te ette ole tulos tänne taloon. Ihan näin vaan etuvei. Ui vittu. Nyt on vähän huono reload hetki kuule. Oikeesti vähän huono tää reloadi hetki. Mihin sä luulet oikeesti pinkovas? Siinä sulle on toimii hidas. Mitä vittua sä haluat? I found it! I found the transportation manifest! Joo, joo. Mennäänkö eteenpäin? Great, finally. I'll take a picture of it for Willis. Ihan tosi! Finally! Kuule, olen niin samaa mieltä kerrankin kanssas. Ja melkein katsoit, millaisen kuvan sä otit. Ja arvaa mitä. Willis, you got the picture? Mä en välitä susta yhtään! Oliver's being transported on the old road. Tuu hei! Oh. Good! I'm on my way! Nyt mä hankin rahaa, mä ostan paremman sniperin ja sit pärjätään taas hetki paremmin. Mä rupee olemaan vähän heikko tää. Jos mihin kaikkea mulla nyt on mitään enää. Kiitti. Au. Ottakaa vaan omat numaan. Ei tunnu kuka missä. Nyt olis vissiin mentävä. Hieno, että täällä on auto. Mä tarviin tota asetta siinä.
helvetin hyödyllinen ase oli siinä autossa. Et mä jossain huitin vitus. Taiva sama, se tehtävä on läpi ja mä en välitä enää. Paikka! Joo, joo, sama. Ai, mä bukasin tän... Ois mä viskat vaan granaat, mä oon jumis. No, onneksi se voi olla joku sit veden alla. Ajan kanssa se henki tässäkin lähtee varmaan. Sen kuolee niinku noin suddenly. Se ei lähde putoamaan tai mitään, vaan se on ihan suoraan niinku you drop dead. Onnistuin rikkomaan pelin, joten... Tuohon suuntaan mä en välitä nyt tosta tehtävästä, mikä tossa olisi ollut auki. Mä haluun vaan lähimpään kauppaan, mä haluun paremman aseen. Kattokaa kuinka paljon mua kiinnostaa. Box. Tasan tarkkaa tuon verran kiinnosti. Joo, hienoa. Hienoa, et sä näet. Hyödyllinen tie, sulku rupee muistuttaa poliisi tai GTA:sta. Okei, tää on vähän enemmän hyödyllinen. Onks mä menossa alas? Olenko? Näyttää vähän sit, että työ ootte ennemmin, että mä menen tässä. Miten helvetistä ei nyt sit osu? Arvaa mitä, mä teen näin. Surprise. Joo, mä otetaan tää ase. Ja me kuollaan, koska se ei rupee ampumaan! Okei, nyt avataan vaan kartta. Ja me lähdetään nyt käymään tuolla radiotornilla. Menehän nyt.
Sytyy maihin huomaamaan, kun mä vaan lähden tästä. No heippa! Sit mennään. Toinen suunta. Jäädäkö nyt taitaa tulla maa vastaan vähän liian äkkiä. Mä en halunnut exittaa! Mä en painanut E:tä. Miksi? Helvetis, sä hyppäsit pois. Mä en painanut E:tä. Sit sieltä tulee näit sonti ja se BOOM! Et ei, mä en aio ottaa mitään nyt. Mä... Asiakin hienosti on ilma. Ja siellä on joku tappelu jonkun karhu kanssa, niin me ei pärjää, me ei osaa. Sano minä. Kuolen kaikelle, mitä vastaan tulla. Ilmi tässä radiotorni jossain. Ja siellä menee tietenkin pari tämmöistä. No arvaa mitä? Sattuko? Ei kiinnosta. Mä kuulin elukan. Syö naattia, saatana! No voi Jeesus! Mihin sä oot menossa? Sitä vähän minäkin kuule. Good freaking bye. Oi jumalauta, täällä on ihmissyöjäkin. BOOM! BOOM! Riittikö? Onko vielä joku, joka haluaa olla tapetuks? Tähän onkin hyvä lopettaa tältä erää. Se on sitten moikka!